Maksut ovat sujuvan ja tuottavan kauneusalan yrityksen perusta. Reserviossa maksujen käsittely on suoraan osa aikataulutuskalenteria. Kaikki käy helposti, kustannustehokkaasti ja ilman turhia mutkia. Asiakkaat voivat maksaa suoraan verkossa varauksen yhteydessä. Näin vahvistat ajanvaraukset ja turvaat tulosi. Tämä on myös loistava tapa vähentää saapumatta jättämisiä, sillä ennakkomaksu sitouttaa asiakkaan ja suojaa tulojasi. Maksaminen paikan päällä on yhtä helppoa. Modernit maksupäätteet mahdollistavat käteisen, kortin tai digilompakon käytön. Tuemme kaikkia suosituimpia maksutapoja kuten Visa, Mastercard, Google Pay, Apple Pay ja monia muita. Reservion sisäänrakennetun kassajärjestelmän avulla voit hallita ja myydä tuotteita kassalla, mikä auttaa suosittelemaan ja myymään esimerkiksi itsehoitotuotteita helposti. Jokaisen maksun jälkeen varasto päivittyy, sähköinen kuitti lähtee ja saldo pysyy ajan tasalla. Kun varasto kaipaa täydennystä, Reservio ilmoittaa siitä automaattisesti. Parasta on, että jokainen maksutapahtuma tallentuu järjestelmään, taloustiedot pysyvät järjestyksessä, eikä tarvita mitään lisäohjelmia. Saat 14 päivän ilmaisen kokeilun ja pääset tutustumaan kaikkiin ominaisuuksiin ilman sitoumuksia. Klikkaa nappia ja aloita heti